nyt me ollaan saatu, mennäänpä Paavon kanssa tähän näin, niin me ollaan saatu nyt 7 kilpailijaa ja siinä on lähtöviiva. Etunavat tähän lähtöviivalle näin. Ei omaa napaa, joo. Ja nyt minä kutsuisin, arvoisa yleisö, seuraatte täällä rauta- ja petrolitapahtumassa traktoritaitoa jo kisaa, ja minä kutsuisin nämä kilpailijat tähän Valmetin viereen, eli Jari Leikamo, Nuhuvikerhon edustaja, tuo tähän esittelyyn näin siihen. Sitten Eemeli Linna, koneviesti. Eemeli, hei, tänne esittelyyn. Hyvä yleisö, seuraatte täällä rauta- ja petrolissa traktorin taitoajon kisaa, joka alkaa hetken kuluttua. Vesa Ikola, ison kyrön valmetti miehiä. Tämä mies Eemeli ajoi sitä 1100. Ja sitten Juha Pennanen, Pelaruskerhon edustaja. Juha Pennanen, täällä on komea rivi miehiä. Sitten Jari Sarkaniemi tulee Toijalasta. Rohkea mies. Ja sitten sulla oli siellä vielä Heikki Matikainen. Sieltä tulee Matikaisen Heikki, edustaa Valmet-kerhoa. Ja sitten oli vielä Lukkari Henri. No niin, arvoisa yleisö. Tässä on komea rivi näitä formulakuskeja. Kaikki on ammattimiehiä. Eipäs jutella siellä taktisia juttuja. Nyt on kilpailu alkamassa. Onko nyt kilpailijoille selvänä, että aika otetaan, kun mä annan lähtömerkin 3, 6, 1 ajaa. Ja silloin kytkii ylös ja Paavo panee tuon kellon käyntiin. Tuo rata ajetaan sillä tavalla, että mahdollisimman nopeasti. Ja tuo sitten, että jos sattuu kosketusta, niin siitä tulee 5 sekunnin aikasakko. 5 sekunnin aikasakko. Eemeli, hei, kuulit sää nyt? Joo. Hyvä yleisö, täällä on paikalla Suomen koneuskottavimman lehden koneviestin päätoimittaja Eemeli Linna. Ja kun hän kirjoittaa koneista paljon, niin nyt nähdään sitten. Pannaan vähän paineita Eemelille, että minkälainen hänen traktoriajotaitonsa on. On kuulemma nähnyt joskus traktoreita. Kirjoittaa kyllä mies osaa vallan mainiosti. No täällä on myöskin Pelaruskerhon edustaja ja Nuhuvikerhon edustaja. Hän olisi halunnut ajaa tietysti Leulandilla, mutta ei me hyväksytä Leulandia. Pitää olla suomalainen traktori. Ja tosiaan niin mahdollisimman nopeasti tämä rata ja tuomarit, onko Kalevi Sillanpää paikalla? Sä oot nyt tuomareissa, katot, että ei tapahdu kosketuksia ja sitten siellä on jotain muutakin. Tää herra on Kalevi Sillanpää, tämän tapahtuman kenttäpäällikkö, pukeutunut tyylikkäästi 100 vuotta vanhoihin housuihin. Turvallisuuspäällikkö myöskin, eli turvallisuus. Ja mahtava nähdä tätä yleisömäärää. Kato sinä, Paavo. Onko kaikki valmista? Onko kilpailijoilla kysyttävää? Totta kaikki nyt yhtä. Ja mitä tapahtuu? Kilpailija on muuten Jari Leino. Valmetin ratti. Ja sitten etunavat, ei omaa napaa, vaan etunapaa tähän lähtöviivalle. Vekslaa sillä tavalla. Niin, ajaa suoraan Vekslaa vähän. No niin, Jari Leino sinne rattiin. Ensimmäinen kilpailija on Nuhuvikerhon edustaja Jari Leino. Onko Paavo valmiina? Valmis. 3, 6, 1 ajaa. Ja nyt lähti ensimmäinen kilpailija. Tämähän on vähän ajaa kottaset, että pikkusen varovaiset. Joo, ja jarrua saa käyttää ja vakkia saa käyttää. Ja Kalevi turvallisuuspäällikkönä katsoo siellä, että tuleeko kosketuksia ja kertoo sitten tuomareille. Siinä täytyisi nyt pakki löytyä jostakin. Ei tarkoita sitä työkalupakkia, vaan vaihde, eli peruutusvaihe. Ja
Kyllä Nuhuvimieskin osaa ajaa valmetilla. Ja annetaan vaan aplodeja yleisö. Kannustusta. Se on aito suomalainen valmet 361. Kuskina on Nuhuvikerho ja nyt tullaanko jo vauhdilla sieltä. Ei uskalla painaa oikein kaasua. No nyt vähän jo höräytti ja sukkelasti kääntää. Hyvästi tulee ja Aavo kattoo siinä ja siinä oli etunavat. 1.00.55. Kuskin paikalla, Koneviestin päätoimittaja Eemeli Linna. Kaikki valmista, onko Paavo valmiina? Valmis. 3.06.1. Ajaa! Ja vauhtia riittää. Meneekö alta minuutin? Jarilla meni se minuutti ja 1.00.55. Ja kaasua panee ja aplodeja siinä peräkentälläkin. Eemelille aplodeja, hän on sympaattinen mies. Kirjoitustaitoinen, mutta osaa ajaa myöskin raktoria. Ei ole vielä tullut kosketus, se ottaa vähän sutareitakin siinä. Ja sehän, joi, mahtavasti käyttää jarrua. Ja nyt tuli yksi kosketus siinä. Tuli pikku kosketus, mutta vauhdikkaasti tulee. Ja loppusuora lähestyy, hyvä yleisö seuraa. Ja nyt tulee hienosti, ja on ep! Ja loistavaa aika. Yksi. Ja loistava kärkiaika 48.82. Joo, se laskettiin hyvää, Kaleri. Mahtavaa. Eemelille aplodit. Se oli loistava suoritus. Voi sanoa, että yllättävästi, jos ajatellaan, että tuommoinen kirjoitustaitoinen mies osaa ajaa raktoriakin. Ja sitten ison kyrön poika Vesa Ikola. Aplodeja Vesa Ikolalle. Hän tulee tuolta isosta kyröstä. Monipuolinen auto- ja traktorimies. Miehellä on tallissa vaikka minkä. Oot ajanut ennenkin valmetilla. Ei ole koskaan ajanut ja taas ajanut. Ja kisaa. Tämä mies tulee isosta kyröstä. Ikolan suvun edustaja. Hänellä on oikein tuommoiset ajohanskat kädessä ja muuten ajokengät tilattu suoraan Kiinasta verkkokaupan kautta, niitä tietenkin. Onko valmista kaikki? Valmis! 3.06.1. Ajaa! Ja nyt lähti ja lähti kuin hauki pesästä. Lähti kuin hauki kaikki tuossa tämä Esa-ajama ja Kalevi on siellä tarttana. Hienosti menee tällä hetkellä, ei ole tullut kosketuksia. Ja aplodeja siellä peräpäässä, katsotaan löytääkö peruutusvaihdetta. Löysi, hienosti löysi ja käännökset menevät sujuvan sutjakkaasti. Ikään kuin kielen kääntäjältä siellä Atrian tehtaalla Nurmossa. Ja hienosti tulee Vesa ja tuleeko tässä kärkiaika? Oppukirja, vauhtiahan voi panna vielä. Ja hienosti ei yhtään kosketu. Höp! Ja se on kärkiaika. 43.35. Vesa Ikola siirtyy taitojokisan johtoon. Ja sitten hyvät ystävät. Idän ihmeitten erikoismies Juha Pennan. Ja nyt katsotaan, miten Pelaruksen mieheltä valmetti kääntyy. Hän on Juha Pennanen, tulee suoraan Suomen Kiuruvedeltä. Iso maitopitäjä. 3.06.1. Ajaa! Ja lähti. Ai, nyt mennään muuten vauhdilla. Tämä on ensimmäinen, joka uskaltaa käyttää kaasua kunnolla ja veivaa kuin Kimi Räikkönen konsanaan tuota rattia ja siellä jarrua käytetään ja nyt menee, no nyt ei löydy pakkia, no löytyi se sieltä pakki. Ja aplodeja siellä perässä Pennasen Juhalle, Pelaruskerhon edustajalle, ajaa aitoa suomalaista valmet 361 tässä taitoa jo kisassa. Ja sieltä tulee, eikä näytä kosketuksia. Ja loppusuoraan lähestyy ja hienosti. Hep! Ja se on ylivoimainen kärki.
7-20. Ja plus 1 sakko tuli. Ahaa! 42 siitä huolimatta kärkeältä. 42-21. Olipa kova mies tuo pelarusmies. Ja sitten Jari Sarkaniemi suoraan Toijalasta. 3-6-1 aja. Ja Tutarilla lähtee ja annetaan Jarille aplodeja. Heräyttää vähän siinä kaasua ja ketterästi pyörittää, kun Valtteri potkas konsana ohjauspyörää ja ei taida tulla kosketuksia. Siellä pitää vähän nurkassa olla tarkkana. Kalevi on tarkkana kuin porkkana. Hän on erittäin tarkka mies, noita housujakin on pitänyt jo sattua, että on rahtinut uusia ottaa, mutta ne on tyylikäs asu tuolla Sillanpään Kalevilla. Hän on tämän kansainvälisen liiton tuomari tässä. Tässä on ihan lähetetty tuolta Amerikoista asti. Ja nyt tulee Jari Sarkaniemi Toijalasta ja loppusuoraan lähestyy ja otetaan hienot Noi, mahtavaa! Aplodeja Jarille! Loistava suoritus ja palikohan oli aika. 47-96. Se on reilusti se Leinosen, mutta Leinosella oli vähän sillä tavalla, että kun joutui ensimmäisen. Ja sitten on Heikki Matikainen. No niin, hänelle pitäisi Valmetit olla niin tuttuja kuin olla ja voi. Eli Heikki Matikainen edustaa vanhat Valmet ry-kerhoa. 3-6-1 aja! Ja isommalla vaihteella lähti muuten ja nyt aplodeja. Heikki on valmetti miehiä tietää, että siinä on myöskin tupla tuossa. Voi vaihteen tuplata. Minäkin tein joskus näitä juontokeikkoja tupla palkalla. Viimeistään osuuspankista puolikassillista tupla patukoita. Ja sehän on silloin tupla palkalla. Ja hienosti tulee. Ja nyt menikö Kalevi puhtaasti? Ja se on. Ja kärkiaika syntynyt 29,10. Se on kärkiaika, Heikki Matikainen. Ei ole ikään ajanut ihan loistavaa ajo. Annetaan aplodeja Heikille, hienoa. Ja sitten hyvät ystävät, Henry Lukkari, Valmetti mies. Hänelläkin on oikein tuommoiset ajohanskat kädessä ja kävelee reippaasti kuin aikoinaan Valtteri Kononen tuolla olympialaisissa. 3-6-1 aja! Ja siinä muuten mennään myöskin vauhdilla niin, että ja sukkelasti hyvinhän se tuo Valmetti kääntyy ja tuliko osumaan siellä? Ahaa, ottaa noin päin tuon käännöksen. Voihan se ottaa noinkin päin. Se on ihan pikku, se ottaa varovasti. Ja nyt aplodeja, hän on tämän kilpailun viimeinenkin. Eipä mennyt, nyt jäi Henkalla pikkusen tuonne. Nyt joutuu Nyt meni Valmetti miehellä kyllä pikkusen. Aplodeja, kyllä se sieltä tulee. Katsotaan mitä Kalevi sanoo sitten. Ja ei siellä kääntyy. Onko vauhtia liikana? Kyllä se kääntyy. Ja ei on maalissa. Kiitoksia. Nyt voit sammuttaa sen vala. Hei, Henkka, sammuta sen. No niin. Hyvä yleisö, me tehdään palkintojen jako tässä samalla, niin nyt siitä Kalevi sanoo montako sakkosekin. Mitenhän mun antaa sulle? Elikkä 10 sekuntia sakkosekin. Niin, 1-0-1-3 toi. Koneviestin launapyyhe ja sitten lähetetään se koneviestin klassikkokirja, joka on 30 euroa arvoinen kirja. Se tulee myyntiin vasta Helsingin koremessuilta alkaen. Kestotilaajat sen on saanut tällä viikolla. Kolmelle parhaalle. No niin, eli otetaan tässä, Emeli on itse paikalla, niin otetaan ensinnä se, joka tulee kolmanneksi. Minäpä äkkiä kahdon, tuossa on ykkönen, tuossa on kakkonen ja tuossa on kolmonen, kyllä.
Ceremonie protocolaire, tämän taitoajokilpailun kolmas eli pronssisia, sen saa Vesa Ikola. Tuu tänne näin, Vesa Ikola, hän tulee isosta kyröstä ja aika oli 43.35. Toinen ja hopea sija, se tulee muuten Juha Pennaselle, Belarusmiehelle, 42.21. Ja hyvät ystävät, tämän taitoajokilpailun ylivoimainen voittaja ja tämän vuoden Länsi-Euroopan mestari valmistaitoajokilpailussa on Heikki Matikainen, 29.10. Ja onnittelut näille kaikille ja antakaa yhteystietonne tuolle Eemelille, niin palkinnot, tai Nellille, niin palkinnot hoidetaan. Kiitoksia yleisölle mielenkiinnosta, kiitoksia Koneviestilehdelle, kiitoksia Hanna Kalmedin ry:lle. Ohjelma näillä Rauta- ja petrolipäivillä jatkuu.